Osaamiskeskus Vassosta. Ja alkuun täytyy sanoa meidän kaikkien järjestäjien, eli osaamiskeskusten lupa auttaa hankkeen ja THL:n puolesta, että vau. Tämä on ihan huikeeta, minkälainen porukka me ollaan saatu tänään kehittämään yhdessä lastensuojelua. Tämä kertoo siitä, että Varsinais-Suomessa on todella mahtava tahtotila uudistaa lastensuojelua ja kehittää uudenlaisia työkäytäntöjä. Ja tosiaan tämä päivä on osa LAPE-hanketta, LAPE-muutosohjelmaa. Ja käytännön asioista sen verran, että meillä on tuolla Twitter-seinä ja meillä on pieniä teknisiä ongelmia. Tässä diassa näette noi Twitter-hashtagit, saa mielellään keskustella Twitterissä päivän aikana, mutta tällä hetkellä meillä ei toimi muuta kuin lupa auttaa, eikö se ollut aja niin? Joo. Eli okei. Okay. Joo. Ja sellaisena introna päivää voisi ehkä sanoa, että viime vuosina tuntuu siltä, että meillä on aika yhteneväinen näkemys siitä, että mitä lastensuojelulle pitäisi tehdä. Että me tiedetään, että me tarvitaan lisää kohtaamisia työntekijöiden ja asiakkaiden välillä, lisää aikaa tavata. Sitten me tiedetään, että meidän täytyy saada organisaation raja-aitoja alemmaksi. Meidän täytyy olla paremmat mahdollisuudet tehdä moniammatillista yhteistyötä. Sitten me tiedetään, että me tarvitaan enemmän tutkimukseen perustuvia menetelmiä, lähestymistapoja, kansallisesti jalkautettuja tapoja tehdä sosiaalityötä. Ja sitten me tiedetään, että sosiaalityöntekijät ja sosiaaliohjaajat ei voi tehdä työtä niin yksin kuin nyt tehdään. Tarvitaan parempia konsultaatiokäytäntöjä ja tarvitaan tehokkaampia tiimirakenteita. Tätä listaa voisi jatkaa aika pitkälle vielä, mitä muuta tarvitsisi tehdä, mutta esimerkkinä sanoin nämä. Ja tosiaan tämä systeemisen lastensuojelun malli, jota tänään käsitellään, niin se pureutuu nimenomaan näihin kysymyksiin ja on lähtenyt näistä lastensuojelun kehittämisen tarpeista. Anja, vähän kovemmuus. Mä en tiedä, onko tämä edes päällä. Mä en tiedä, kuuluuko. On se päällä. Okay. Täytyy puhua lähemmäs tai sitten kokeile tuota. No, kuuluuko tämä? No niin, joo. Kuuluu. Jes. Elikkä sitten päivän tarkoitukseen. Tarkoituksena on, että perehdytään tähän systeemisen lastensuojelun malliin, joka on yksi näistä THL:n uusista lastensuojelun mallinnuksista. Ja on ajatus, että me pohditaan ja arvioidaan yhdessä sitä, että minkälaisia hyötyjä ja minkälaisia haittoja tässä mallissa on. Ja mietitään sitä, että miten tätä mallia voisi jalkauttaa tänne meille Varsinais-Suomeen. Ja sitten yhtenä tärkeänä tehtävänä vielä tarjota ideoita ja virikkeitä teille, teidän oman työn kehittämiseen ja teidän tiimien kehittämiseen. Päivän ohjelmasta ihan lyhyesti. Ensimmäisenä puheenvuorossa on Saija Westerlund-Cook Folkhälsanista. Hän kertoo siitä, että mitä siellä Häknissä oikeasti tehtiin ja mitä se, mitä tehtiin, oikein vaikutti. Eli kun tämä systeeminen lastensuojelun malli on lähtöisin siitä Häknin mallista, niin hän kertoo sieltä Häknissä terveisiä. Sitten tulee Päivi Petreelius THL:stä esittelemään tämän systeemisen, lastensuojelun systeemisen toimintamallin, joka on tämä meidän tämän päivän kruununjalokivi. Sitten siirrytään kommenttipuheenvuoroihin. Anita Birstolin tulee kertomaan perheterapeutin näkökulmasta tähän systeemiseen malliin. Mikko Ailoranta tulee Profiamista kertomaan siitä, että minkälaisia moniammatillisen työntekemisen tapoja he on havainnut hyväksi ja vaikuttavaksi. Johanna Lehtola tulee kertomaan Salon kaupungista, että minkälaisia vaatimuksia tämä systeeminen malli tuo ehkä organisaatiolle, minkälaisia muutostarpeita. Ja sitten viimeisenä Samira Nouri tulee kokemusasiantuntijan näkökulmasta kertomaan, että millä tavalla lastensuojelua voisi kehittää eteenpäin. Sitten meillä on 11.12. lounas ja jatkuu kommenttipuheenvuorot lyhyesti vielä sen jälkeen. Anne-Maria Akola Turun yliopistosta tulee kertomaan siitä, että miten jo peruskoulutuksessa voidaan huomioida lastensuojelun systeeminen lähestymistapa. Ja sitten viimeisenä puhujana Sari Karlsson SOS Lapsikylästä kertoo vähän lasten näkökulmista lastensuojelun kehittämiseen. Ja sen jälkeen saadaan kaikki laittaa viimeistään siinä kohtaa kädet multaan, päästään työryhmäosuuteen, eli päästään yhdessä pohtimaan sitä, että mitä tämän päivän aikana on kuullut ja mitä ajatuksia se on teissä herättänyt. Ja kello 14 on kahvi ja 14.20 sitten työryhmien purkuja ja sitten kello 15.30 päivä päättyy. Nyt mä annan puheenvuoron lupa auttaa hankkeen
lastensuojeluhankeagenteille. Kiitos. Olen Marika Ahonen ja odottanut nyt lupautta. Me yhdessä Pekka Kurun kanssa kehitetään lastensuojelua täällä työryhmässä. Meitä on täällä iso joukko paikalla varhaiskasvatukseen ja kouluun ja lastahankkeen ja meidän osaajia. Että vetäkää päiväaika hihasta ja kysykää, että mitä suunnitelmia heillä on. Tämä hankkeen nimi on tosiaan Lupa auttaa ja mikä kuvaa erittäin hyvin sitä henkeä, mikä kentän nyt on, että nyt olisi lupa auttaa. Meillä on jokaisella se halu kyllä, halutaan tehdä asiakkaiden parasta, mutta nyt tarvitaan sitä asennetta myöskin, mitä nyt on jo, että siihen on lupa. Me voidaan auttaa toisiamme tekemään töitä paremmin, meidän ei tarvitse tehdä yksin. Jatkaksi. Se, että systeemi ja työote ja se malli, jota yhdessä ollaan rakentamassa ja sitä osaamista viemässä eteenpäin, niin että se semmoinen systeeminen ajattelu, toisaalta ne arvot ja ne päämäärät, jotka siinä työssä on, että ne on sitä työntekemistä myös organisaation ja johtamisen tasolla. Että luodaan tavallaan niin kuin semmoinen työote yhdessä, joka läpäisee sen koko organisaatio ja mahdollistaa sen työntekemisen asiakkaiden kanssa. Eli nyt me ollaan liikkeellä kunnissa ja erilaisissa organisaatioissa ja toimijoissa ollaan päästy aloittamaan tämä lastensuojeluosuus tämän kesän aikana ja nyt seuraavien viikkojen aikana niin ollaan kontaktoimassa teitä. Lyhyesti voi vielä sanoa, että yhteiskehittämispäivän idea, jos ei ole teille tuttu, niin Päivi Petrelius tulee siitä omassa puheenvuorossaan sitten kertomaan hiukan lisää. Mutta nyt olisi Saijan vuoro.